Kun Johannes vankilassa kuuli Kristuksen teoista, hän lähetti opetuslapsensa kysymään, oletko sinä se, jonka on määrä tulla, vai pitääkö meidän odottaa toista. Jeesus vastasi hänelle, kertokaa Johannekselle, mitä kuulette ja näette. Sokeat saavat näkönsä ja rammat kävelevät, spitaaliset puhdistuvat ja kuurot kuulevat. Kuolleet herätetään henkiin ja köyhille julistetaan ilosanoma. Autuassa, joka ei minua torju. Heidän mentyä Jeesus alkoi puhua ihmiselle Johanneksesta. Mitä te lähditte autiomaahan katsomaan? Ruokoako, jota tuuli huojuttaa, vai mitä odotitte näkevänne? Kenties hienosti pukeutuneen miehen. Kuninkaan linnoista te niitä löydätte, jotka hienostelevat vaatteillaan. Mitä te sitten odotitte näkevänne? Profeetanko? Aivan oikein, ja minä sanon teille, että hän on enemmänkin kuin profeetta. Hän on se, josta on kirjoitettu, minä lähetän sanansaattajani sinun edelläsi, hän raivaa sinulle tien. Matteus 11.2-10. Vankilassa istuvan Johannes Kastajan mieleen nousi epäilys. Onkohan Jeesus todella Jumalan lähettämä Messias? Johannes oli kyllä kuullut Jeesuksesta ja hänen opetuksistaan monta kertaa, mutta halusi saada varmuuden. Jeesus ei kuitenkaan lähettänyt vankilaan mitään omaa persoonaansa tai omiin opetuksiinsa liittyvää vakuutusta, vaan käski Johanneksen opetuslasten kertoa tälle hänen teoistaan. On sanottu, että kreikkalaiskristillisyyden ja juutalaiskristillisyyden ero on siinä, että ensimmäinen keskittyy siihen, mitä Jumala on, kun taas jälkimmäinen siihen, mitä Jumala tekee. Itse olin nuorempana aito kreikkalaiskristitty, joka vain pohdin ja tutkin älyllisesti sitä, mitä Jumala on, millaiset ovat hänen ominaisuutensa ja millainen tieto Jumalasta on mahdollista. Uskoni oli aivouskoa. Mieltäni kaivoivat monet epäilykset ja pelot. Tuntui, että Jumala on kaukana ja minulle tuntematon. Välillä epäilin Jumalan olemassaoloakin. Tämä kaikki muuttui, kun sain myöhemmin uskovien yhteyden ja elämän hengellisen kodin eräästä kristillisestä opiskelijajärjestöstä, jossa näin uskon toimivan käytännössä. Siellä luotettiin aidosti Jumalaan myös yliluonnollisissa asioissa ja keskityttiin paljon siihen, mitä Jumala tekee, eikä niinkään filosofoitu Jumalan olemusta tai yritetty puristaa häntä rationaaliseen muottiin. Älylliset epäilykseni haihtuivat vähitellen eivätkä ole sen koomin palanneet, sillä sain nähdä ympärilläni ja myös omassa elämässäni, mitä Jumala tekee, ja että hän on todella elävä Jumala, joka toimii yhä tänä päivänä. Hän muuttaa ihmisten elämää ja antaa uuden voiman ja rohkeuden elää uskossa.